No niin, kiitos kaikista kommenteista. On ollut ihan mielenkiintoista seurata, miten tämä keskustelu lähtee käyntiin laajenevasta avaruudesta ja siitä, että mikä juttu se ylipäätään on. Ja olisi kiva niin kuin saada tietää, mitä sille laajenevalle avaruudelle tapahtuu silloin, kun se metrinen koordinaatti kasvaa. Ja minähän siis väitän, että tämä on semmoinen käsite, hatusta tempaista käsite, jota voidaan verrata Jumaliin, ja ettei kukaan pysty kuvailemaan sen avaruuden laajenemista. Kukaan ei pysty kertomaan, mikä ylipäätään sen mahdollistaa sen laajenemisen ja mihin sen laajeneminen perustuu. Ja nyt minä yritän vähän tämän rautalankaa siitä, että minkä takia minä oletan, että niin on. Ensimmäinen tässä niin kun pohdistuu tämän asiaan, niin tulee mieleen se, että jos lähdetään siitä, että olipa se sitten mitä tahansa, mikä liikkuu, niin jos se liikkuu, niin silloinhan se liikkuu avaruudessa. Ja silloin se ei ole avaruutta. Eli ensimmäinen lähtökohta on, että jos hyväksyy sen, että jos on joku fyysisen konkreettisesti olemassa oleva asia, joka liikkuu, niin se liikkuu avaruudessa ja silloin se ei ole avaruutta. No jos tämän hyväksyy, niin silloin ymmärtää sen, että avaruuden laajenemiseen kuvailuun ei voida käyttää liikettä. No mitäpä jää jäljelle? Minun mielestä ei jää jäljelle mitään, koska liike on se, mikä mahdollistaa muutoksen. Ja jos avaruuskerta laajenee, niin silloinhan se pitäisi niin kuin muuttua. Tai joku, siinä pitäisi olla käynnissä jonkun näköinen muutos, että se niin kuin laajenisi. Ja saman tien nyt otetaan tässä tämmöinen yksi esimerkki. Eli suljetaan pois yksi väärinkäsityksen mahdollisuus. Koska alkuräjähdysuskonlahkon jäsenet sanovat, että galaksijoukot loittonevat toisistaan liikkumatta toisistaan poispäin. Eli ne ei liiku avaruudessa poispäin toisistaan, mutta silti ne loittonevat. Ja tämä siis sen takia, että koska laajeneva avaruus. No nyt meillä on kaksi kohdetta. Tässä on galakseja, paljon se on galaksijoukko, tässä on paljon galakseja ja se on galaksijoukko. Ja nämä siis loittonevat toisistaan liikkumatta toisistaan poispäin. Jos ne nyt liikutaan niitä pois, niin tässä nyt ne liikkuvat avaruudessa poispäin, ja silloin siinä on myöhemmin enemmän avaruutta niiden välissä. Tässä siis ei ole kyse alkuräjähdysteorian mukaan, vaan kyse on siitä, että ne niin sanotaan, galaksit pysyttävät sutkot samalla alueella avaruudessa, mutta silti ne olisi myöhemmin kauempana toisista. Ja kysymys kuuluu, mitä tälle avaruuden niiden välisellä alueella tapahtuu, että ne on myöhemmin kauempana toisista. Yksi mahdollisuus olisi se, että nämä galaksit muodostusaineet, jotka pienenee. Silloinhan mittanauhalla mitattuna ne olisi myöhemmin kauempana. Mutta silloinhan siinä ei laajenisi avaruus, vaan se aine supistuu. Ei olisi kyse avaruuden laajenemista. Mutta koska tässä sanat on laajeneva avaruus, niin sehän on se paikka, missä se liike tapahtuu. Mikä tahansa, mikä liikkuu, niin se liikkuu avaruudessa. No niin. Eli nyt tässä tuli asiaa jo aika paljon. Ja aika selkeää minun mielestä. Jos se liikkuu, oli se mitä tahansa, niin se liikkuu avaruudessa. Ja silloin se ei ole avaruutta, vaan se on ihan jotakin muuta. Ja nyt tähän mennessä täällä keskustelussa, tämä on Skepsis porukalle Facebookiin tämä video, niin tämä keskustelu on ollut käynnissä nyt about vuorokauden ja ensimmäinenkään tyyppi täällä ei ole yrittänyt omin sanoin kuvailla tätä avaruuden laajenemista. Ja se on niin kuin hyvin helppo ymmärtää, koska jos käyttää liikettä sen avaruuden kuvailumiseen, niin se on heti menee mönkkä. Eli se homma kusahtaa heti aluksi. Mutta kun ei voi käyttää liikettä sen avaruuden laajenemisen kuvailumiseen, niin ei ole mitään keinoa. Ei tapaa jatkaa sitä asiaa sen avaruuden laajenemisen kuvailemassa. Eli käytännössä tämä tarkoittaa sitä, että minä olen oikeassa ja tämä hatussa tempaistu käsitin laajeneva avaruus, niin se on keisari alasti. Ja itse asiassa niin tarkemmin ajatellaan, että ei se ole edes alaston keisari, koska jos meillä on alaston keisari, niin mehän voimme liikkua sen keisarin luokse ja tutkia tieteellisesti, että onko se keisari alasti. Mutta tämä avaruus, joka ei säteile informaatiota, niin
sitä ei mene kukaan tutkimaan sitä avaruutta, että mikä juttu se on. Ja minä väitän, että se avaruus on itsessään ääretön 3D-tila, joka on itsessään ei yhtään mitään. Ja se ei, sellainen asia ei voi enää, eikä sellaisen asian tarvitse olla enää missään paikassa, tilassa. Mutta koska me olemme jotakin fyysisen konkreettisesti olemassa olevaa, planeetat ja tähdet on fyysisen konkreettisesti olemassa olevaa, niin tähdet ja planeetat, ne ovat avaruudessa ja ne liikkuvat avaruudessa. Valo liikkuu avaruudessa, valo ei ole avaruutta. Ja mikä tahansa, mikä liikkuu, niin se ei ole avaruutta. Ja that's it. Ja nyt jos joku tämän videon kahtoo ja tämän jälkeen vielä uskoo siihen, että silti on olemassa laajeneva avaruus, niin minun puolesta saa uskoa. Mutta oleellista on se, että siinä vaiheessa kannattaa myöntää itselleen ja muille, että uskoo vastaavan käsitteen sen kuin mitä jumalat ovat. Koska laajeneva avaruus, se on vastaava käsite kuin mitä jumalat ovat. Ja that's it. Kiitos.